Täällä ollaan nyt Tankkari Vierasvenesataman laiturilla ja tarkoitus on seuraava vuorokausi täällä tutustua tähän saareen, mikä on Kokkola edustalla tuommoinen 15-18 kilometriä. Lähdetäänpäs katsomaan mitä siellä näkyy. Täällä on Tankkarinsaaren kahvio ja tästä saa avaimia sitten, jos täältä on vuokrannut majapaikan, niin voi yötäkin olla. Tuolla on 1700-luvulta oleva kirkko ja sitten tuossa on yöpaikka, tommonen vanha talo, oikein mukava tuolta sisältäkin. Siellä näkyy Tankarin lintuasema ja ollaan täällä lintutornissa. Nyt täältä onkin aika hyvät näkymät tonne merelle. Ja tuossa äsken muutti semmonen 450 keltavästäräkkiä tonne kanssa eteenpäin. Tästä lähtee Tankkari kirkkopolku ja tuonne menee. Käydäänpäs katsomassa miltä toi kirkko näyttää. Sen näkyy majakkakin takana ja kurkistetaan, olisiko kirkon ovi auki. Onhan se auki. Täällä onkin tämmönen aika kiva pieni kirkko, joka on varmasti nähnyt tässä satojen vuosien aikana monta kulkijaa. Siellä on alttari. Täältä kahvion kulmalta lähtee luontopolku, mikä kiertää tää saaren. Täällä on kyllä vanhoja puisia rakennuksia. Täällä on aikaisemmin asustanut kalastajia sitten noita luotseja, mitkä on laivoja ohjanneet. Täällä vähän varoitellaan myös punkeista, mitä täällä voi olla. Kuuluu hämähäkkieläimiä. Ja osa näistä punkeista kantaa Lymeen borrelioosi-tautia.
Täällä tää luontopolku Kanervikko-kivikossa polveille ja täällä on nyt muutamia sinirintoja näkynyt tuolla. Niillä on muuttoaika kohti Lappia nyt meneillään. Sitten käydään katsomassa, miltä näyttää Tankkarisaaren sauna. Näin jo vuorokausi vietetty täällä Tankkarisaarella ja tutustuttu luontopolkuihin ja käyty tuolla Keski-Pohjanmaan lintutieteellisen yhdistyksen rengastusasemalla seuraamassa lintujen rengastusta ja verkkopyyntiä, ja illalla saunottiin ja ollaan syöty hyvin. Sääkin oli ihan mukava nyt tähän, että nyt on aika tyyni sääkö lähdetään takaspäin menemään. Kesäkuun alustahan tänne liikennöi tuolta Kokkolasta MS Jenny, millä tänne pääsee päiväretkelle tai sitten ihan yöretkelle olemaan. Ilman muuta vierailuarvoinen kohde. Ei muuta kuin kiitos taas mukana olijoille ja lähdetään tästä kohti uusia seikkailuja. Moi moi!